Merkittävin uutuus Javelinilta tälle kaudelle on heidän valmistama Capita tripodijärjestelmä, joka on erittäin mielenkiintoinen tuote. Olt sitten luontokuvaaja, lintupongaaja, metsästäjä. Erittäin monipuolinen tuote, soveltuu monenlaiseen luonnossa tapahtuvaan juttuun, mihin tarvitaan tukea kameralle tai aseelle tai kaukoputkelle tai katselukiikarille. Ja tästä saadaan erittäin paljon irti tästä laitteesta. Tästä saadaan muun muassa 2 kappaletta erittäin toimivia kävelysauvoja, jos lähdetään trekkailemaan jonnekin vuorille. Kestää varmasti iskuja. Ja täällä on vielä kumitutin alla samanlainen tungsten piikki kuin oli tuossa aseeseen tulevassa bipodissa, eli varmasti saa tukevan otteen maastossa kuin maastossa. Samanlainen magneetti täällä päässä, mikä varmistetaan vielä sitten kierteellä, että se tulee tuohon kiinni. Ja täältä pyörittämällä samalla tapaa kuin tuossa asebipodissa. Täällä on punainen stop-merkki, mihin pitää pysäyttää toi säätäminen tai ulos vetäminen. Ja täältä varovasti katsotaan, että se tulee siihen, niin saadaan nämä maksimimitat tästä ulos. Noin, ja otetaan tuo yksi vielä myöskin, niin päästään miehen korkeuteen tossa, kun katsotaan, että mitä kaikkea täällä voidaan tehdä. Eli jalat leviää hyvinkin leveille. Ja tämän jälkeen voidaan ruveta asettamaan erilaisia apuvälineitä. Tämä on tripodi asemissaan, se pysyy hyvin paikallaan siitä huolimatta, että maa on tänään vähän jäässä ja on lunta. Ja nyt lähdetään katsomaan, mitä apuvälineitä me saadaan tähän kiinni. Aloitetaan ensin Zeissin Conquest-sarjan kiikareista. 15x56 mallissa tulee mukana tämmönen staiausadapteri, joka saadaan kiinni tähän bipodisysteemiin magneetin avulla näin. Katselukiikarit pysyy siinä. Niitä pystytään kääntämään 360 astetta tässä ympäri. Ja myös kallistusta pystytään säätämään ylös alas. Ja sen jälkeen, kun me ollaan löydetty sopiva kohde, mitä me todennäköisesti katsellaan pitkälle, rauhallisesti hyvin pitkiä aikoja, niin säädetään kiikarit valmiiksi katseltavaksi ja sen jälkeen voidaan pitää kiikareita paikallaan ilman turhia tärinöitä. Kädet pysyy lepotilassa tässä alhaalla, ei tarvitse käsiä väsyttää. Ja sitten meidän on helppo siirrellä katselukohtaa ja katselukulmaa tarvittaessa, että päästään katsomaan sinne minne halutaan. Erittäin hyvä systeemi. Ja sitten mikäli lintupongaajat haluaa käyttää tuota samaa järjestelmää ihan pelkästään staiauskeppinä, voidaan ottaa yksi jalka irti ja se toimii ihan yhtä lailla tässä yhden jalan varassa. Mutta on vähän pitkä tuo, otetaan sitä vähän sisäänpäin. Kiristetään tuohon ja sen jälkeen meillä on staiauskeppi tässä valmiina. Erittäin kätevää. Seuraavaksi voidaan katsoa samalla lailla Zeissin Field Spotteri 18-45 kertainen kenttäkaukoputki. Saadaan ihan yhtä lailla adapterin kanssa tuohon paikalleen. Pystytään katsomaan täältä rauhassa. Kädet voi levätä tuossa alhaalla. Voidaan seurata kohdetta pitkiin matkoihin. Äärimmäisen kätevä esimerkiksi pitkillä vuoristoreisuilla, jahdeissa, Kirgisiassa, Ipex-jahdissa. Hyvä suurenteinen kaukoputki on siellä niin kuin kaiken A ja O, että pystytään tunnistamaan oikeat eläimet, mitä siellä ollaan metsästämässä. Yhtä lailla valokuvaukseen saadaan kätevästi otettua ihan mikä tahansa kamera saadaan tähän kiinni. Adapterilla tuohon voidaan jättää kuvaamaan se, ollaan jahdissa tai mitä tahansa, saadaan taatusti pitkilläkin putkilla niin kuin vakaata kuvaa. Ja täysin käännettävissä mihin vaan, äänetön, nopeasti säädettävissä. Korkeutta pystytään säätämään siirtämällä sitten tripodin jalkoja.
kapitasysteemistä vielä, että silloin kun käytetään sitä bipodimallisena, tämmöiset vastakappaleet, niin tänne saa lukittua erittäin jämäkästi paikalleen ja silti pystyy liikkumaan ajojahissakin esimerkiksi niin ihan mihin asentoon vaan. Varsin äänettömästi ja on valmis nopeasti laukaisuun. Helposti pystyy seuraamaan riistaa. Esimerkiksi peurajahispellolla laitetaan mennä todella helposti ja on tukeva laite. Ja nyt nähdään kapitasysteemi 3 jalalla. Jos ollaan passissa, niin voidaan antaa aseen lepäillä tällä lailla ja sitten kun alkaa näyttämään, että tilanne tulee eteen, niin päästään suoraan tilanteeseen käsiksi. Pystytään hyvin siirtymään. Ase pysyy vakaana. Pystytään ampumaan alaspäin, pystytään ampumaan ylöspäin. Oikeastaan minkäännäköisiä rajoitteita ei ole. Nyt voidaan jättää ase taas odottelemaan. Kapita-järjestelmän sydän on tää äärimmäisen älykäs kiinnitysjärjestelmä. Eli tästä löysennetään tätä päätä, sen jälkeen se pyörii näin. Sitten se voidaan lukita. Ja tähän magneettipäähän voidaan kiinnittää erilaisiin adaptereihin. Lähestulkoon mitä vaan. Katselukiikarit, ne on sen jälkeen pyörii äänettömästi. Voidaan säätää ylös, alas. Siihen voi liittää kameran, kaukoputken ja meille metsästäjille tärkeimmän sen aseen.